Lähtee vaan. Hoppa, tulee vielä. Pop. Hyvä, kaksi, pidä. Tää on suolainen, mutta 5 kiloa. Pidä vaan! Jatkuu, että se on pitää.
Kompaa ylös! Otti! Mitä? Vapoille! Pidä vaan, pidä vaan, pidä vaan, pidä vaan, pidä vaan! Hyvä! Pitelee ja pitelee, onne pystyy! Ja Simonen, pitele! Pidä! Hyvä Jouni! Ja Simonen, pitele! Pidä! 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 Ja ylös! Ah, ylös! Noin! Okei. Seuhkot täyteen. Kaikki peli. Pidä! Pidä! Rauhallinen pitelee. Ja pysyy.
Hyvä.